Tämä on johdatus tietotekniikkaan. Tervetuloa takaisin. Edellisellä kerralla tarkasteltiin tietoverkkojen kehitystä. Nyt on vuorossa tarkempi silmäys siihen, miten verkossa tapahtuva kommunikaatio on organisoitu. Lähdetään liikkeelle kommunikaatiokerroksista. Kaiken perustana toimii fyysinen alusta, eli se, millä tavoin viestiyhteys toimii todellisessa maailmassa. Jotta tietokoneet pystyisivät keskustelemaan toistensa kanssa, niiden välille täytyy rakentaa jonkinlainen yhteys. Tämä yhteys voi perustua elektroniikkaan, optiikkaan tai sähkömagneettisiin aaltoihin. Tähän liittyy tietysti monia käytännön seikkoja, jotka täytyy ratkaista, sillä ei vielä riitä, että saadaan lähetettyä nollia ja ykkösiä laitteiden välillä, vaan täytyy myös sopia, miten ne tulkitaan ja miten pidetään huolta siitä, että ne tulevat luotettavasti perille. Fyysisen alustan päälle voidaan sitten rakentaa looginen alusta, jossa ratkaistaan, millä tavoin viestejä lähetetään ja ylläpidetään. Tällä tasolla mietitään, kuka voi kommunikoida kenen kanssa, kuka ylläpitää tietoa ja kuka saa muokata tietoa. Lopulta meillä on käyttäjälle tarjottu verkkosovellus, jonka toteutuksessa täytyy ratkaista, millä tavoin se käyttää hyväkseen alempien kerrosten mahdollistamaa viestintää. Tarkastellaan aluksi fyysistä alustaa. Yksinkertaisimmillaan on kyse siitä, miten tietokoneet ovat yhteydessä toisiinsa ja mitkä tietokoneet ovat yhteydessä toisiinsa. Riippumatta siitä, miten fyysinen yhteys on toteutettu, voimme ajatella, että se muodostaa kommunikaatiokanavan eli kaistan niiden välille. Ajatellaanpa tätä tilannetta autoliikenteen kautta. Tässä analogiassa kuvan kaksi tietokonetta ovat kaupunkeja, joiden välille rakennetaan tieyhteys. Ensimmäinen kysymys on tietysti se, kuinka leveä tästä tiestä tulee. Aivan samalla tavalla tietoverkkojen kohdalla puhutaan kaistan leveydestä. Mitä leveämpi kaista, sitä enemmän sinne mahtuu liikennettä. Tähän tietysti vaikuttaa tarpeet, eli kuinka paljon liikennettä reitillä otaksutaan kulkevan, mutta siihen vaikuttaa myös resurssit, eli kuinka leveäksi reitti voidaan rakentaa. Kaistan leveys on määrittelevä ominaisuus kommunikaatioyhteydelle. Jos liikennemäärä nousee liian suureksi, kaista alkaa tukkeutua, aivan kuin autotielle alkaa syntyä ruuhkaa. Toinen vaikuttava tekijä on latenssi eli viive. Sitä voi ajatella ikään kuin nopeusrajoituksena, joka määrittelee, kuinka nopeasti viesti voi päästä yhdestä paikasta toiseen. Jos mietitään taas autoliikennettä, niin siellä on vastaavasti olemassa luontaisia rajoituksia sille, kuinka nopeasti auto voi ylipäänsä ajaa. Kun kaasu on pohjassa, niin sitä nopeammin ei pääse. Vastaavasti tietoverkoissa valonopeus asettaa ehdottoman ylärajan sille, kuinka nopeasti viesti voi siirtyä paikasta toiseen. Käytännössä tähän teoreettiseen optimiin ei koskaan päästä, vaan todellisen ylärajaan vaikuttaa moni muu tekijä, aivan kuten autotielläkin mutkat ja risteykset alentavat maksiminopeutta. Tietoliikenteessä viesti joutuu useimmiten kulkemaan eri verkkojen läpi, vaikkapa ensiksi langattomasta läppäriltä reitittimeen, sitten optisesti paikallisen reitittimeen ja sieltä isompaan reitittimeen, josta se ohjataan merenalaiseen kaapeliin ja monien reitittimien kautta lopulta perille vastaanottajalle. Jokainen tällainen etappi tietysti hidastaa viestin kulkua, eli nostaa sen latenssia. Latenssi voi riippua myös epäsuorasti kaistan leveydestä, sillä mitä enemmän kommunikaatiokanavassa on liikennettä, sitä hitaammaksi viestin kulku muodostuu. Ja jos kommunikaatiokanava on tukossa, saattaa olla, ettei viestiä edes ohjata sinne, vaan se menee mahdollisesti jollekin toiselle vaihtoehtoiselle reitille. Kolmas fyysisen alustaan liittyvä asia on protokolla. Sen voi ymmärtää ajattelemalla taas autoliikennettä. Tiellä liikkuvat autot noudattavat liikennesääntöjä, jotka määrittelevät, miten niiden tulee toimia eri tilanteissa. Ilman niitä liikenne olisi kaoottista. Protokolla määrittelee säännöt tietoliikenteelle. Esimerkiksi IP, eli Internet Protocol, määrittelee tietoverkossa kulkevien viestipakettien rakenteen. Paketin alussa täytyy olla viestin määränpään verkko-osoite ja muuta lähetykseen liittyvää tietoa, ja vasta sen jälkeen tulee viestin varsinainen sisältö. Protokolla auttaa sitten kaikkia matkan varrella olevia reitittimiä tulkitsemaan viestin määränpään. Protokollan avulla myös vastaanottaja pystyy purkamaan viestipaketin sekä löytämään ja tulkitsemaan sen mukana olevan varsinaisen datan. Protokollan täytyy ottaa huomioon kaikki mahdolliset tilanteet, myös epänormaalit tilanteet. Voi olla, että viestiyhteydessä on ollut häiriötä ja osa viestipaketista tuhoutuu tai vääristyy.
Tämän vuoksi protokollat määrittelevät usein menetelmiä virheiden havaitsemiseksi ja jopa niiden korjaamiseksi. Tämä kaikki liittyy verkkokommunikaation 4. tekijään, eli luotettavuuteen. Kaikkea voi tapahtua. Analogiamme autotiellä voi tapahtua onnettomuuksia, ja tällaiseen poikkeustilanteeseen täytyy löytyä tapa ohjata muuta liikennettä onnettomuuspaikan ohitse ja pelastaa onnettomuuden uhri. Protokollassa voidaan määritellä viestinnän luotettavuutta parantavia menetelmiä, jotka jäljittävät, tulevatko kaikki viestipaketit perille, ja jos viestipaketti katoaa, ne voivat hoitaa sen uudelleenlähetyksen. Fyysisen alustan tarkoituksena on siis mahdollistaa ja taata viestin kulku lähettäjältä vastaanottajalle. Nyt voidaan siirtyä ylemmälle tasolle ja alkaa tarkastella loogista alustaa. Tällä tasolla tarkastelun keskiöön nousee verkossa oleva ja liikkuva data. Nyt ei enää tutkita, miten yksittäiset viestit kulkevat verkossa, vaan tarkastellaan kommunikaatiota ja dataa abstraktimmasti. Senpä vuoksi puhutaankin arkkitehtuureista, joista tarkastellaan seuraavaksi kommunikaatioarkkitehtuureita sekä tieto- ja kontrolliarkkitehtuureita. Aloitetaan kommunikaatioarkkitehtuurista, jonka peruskysymys on, kuka voi viestiä kenen kanssa. Tarkastelenpa 3 yleistä mallia. Niistä ensimmäinen on vertaisverkko, eli englanniksi peer-to-peer network. Tässä mallissa kaikki solmut eli verkossa olevat tietokoneet ovat samanarvoisia. Kaikki voivat keskustella suoraan toistensa kanssa, eikä mikään solmu ole erityisasemassa muihin nähden. Tämän mallin ongelma on se, että kun osallistujien määrä lisääntyy, niin myös potentiaalisten kommunikaatiokanavien määrä lisääntyy. Muutaman solmun vertaisverkkoa on vielä helppo hallita, mutta kun solmujen määrä nousee useisiin kymmeniin tai satoihin, kommunikaatiokanavien lisääntynyttä määrää on enää vaikea ylläpitää. Tämä tulee esille erityisesti tilanteessa, jossa uusi solmu liittyy vertaisverkkoon, jolloin sen pitäisi selvittää muut vertaisverkkoon solmut ja ilmoittaa niille olemassaolostaan. Tai kun solmu lähtee pois vertaisverkosta, jolloin muiden pitäisi saada selville, että tämä kommunikaatioyhteys ei ole enää käytössä. Vertaisverkon hyvänä puolena on se, että kommunikaatioyhteydet on määritelty selkeästi. Jokainen voi viestiä kenelle hyvänsä. Tämä tekee vertaisverkosta myös virheensietokykyisen, sillä yksikään solmu ei ole elintärkeä vertaisverkon olemassaololle. Toinen tyypillinen kommunikaatioarkkitehtuuri on asiakaspalvelinverkko, eli englanniksi client-server network. Siinä yksi verkon solmuista on nostettu erikoisasemaan palvelimeksi, kun taas muut solmut ovat sen asiakkaita. Kaikki kommunikaatio käy nyt palvelimen kautta. Jos yksi solmu haluaa kommunikoida toisen solmun kanssa, niin se ei voi ottaa suoraan yhteyttä, vaan viesti menee ensin palvelimelle ja sieltä sitten vastaanottajalle. Palvelin ratkaisee edellä mainittuja vertaisverkon ongelmia, sillä se voi pitää yllä tietoa kaikista verkkoon kuuluvista asiakassolmuista. Palvelin on se paikka, johon verkon asiakas ottaa liittyessä yhteyttä. Siihen otetaan yhteyttä myös silloin, kun poistutaan verkosta. Palvelin voi myös erikseen tarkata sitä, mitkä asiakkaat ovat vielä mukana. Toisin kuin vertaisverkossa, asiakaspalvelinverkossa on heikko kohta. Palvelin. Homma toimii ja viestit välittyvät niin kauan kuin palvelin toimii ja sen resurssit riittävät. Jos palvelimen verkkokapasiteetti tai prosessointiteho alkavat hyytyä kuorman kasvaessa, siitä tulee viestinnän pullonkaula ja viestien latenssi nousee suureksi. Ja pahimmassa tapauksessa koko verkko saattaa lakata toimimasta. Juuri tähän perustuukin palvelunestohyökkäykset, joissa pahantahtoinen taho jumiuttaa verkon kuormittamalla palvelinta valtavalla viestimäärältä, josta palvelin yrittää turhaan selviytyä. Yksi ratkaisu tähän ongelmaan on tuoda verkkoon useita palvelimia, joista päästäänkin 3. kommunikaatioarkkitehtuuriin, eli palvelinverkkoon. Nämä palvelimet muodostavat oman verkkonsa, esimerkiksi vertaisverkon, ja asiakkaat liittyvät johonkin tarjolla olevista palvelimista. Palvelimet voivat olla jaoteltu maantieteellisesti eri puolille. Yksi palvelin voi olla vaikka Pohjois-Amerikassa, toinen Keski-Euroopassa ja 3. Itä-Aasiassa. Nyt kukin asiakas liittyy sitä lähinnä olevaan palvelimeen. Tässä mallissa viesti joutuu mahdollisesti kiertämään pitemmän matkan kuin asiakaspalvelinverkossa, koska se saattaa joutua kulkemaan palvelimelta toiselle ennen kuin se toimitetaan vastaanottajalle.
Tämä tietysti kasvattaa latenssia, mutta samalla verkosta tulee vankempi ja sietokykyisempi. Mikäli liikennemäärä kasvaa, palvelinverkkoon voidaan lisätä uusia palvelimia, jotka tasaavat kuormaa. Samoin yksittäisen palvelimen rikko voidaan kompensoida ohjaamalla sen asiakkaat toisille palvelimille. Kommunikaatioarkkitehtuuri kertoo siis, miten tieto liikkuu verkossa. Loogisen alustan täytyy myös ratkaista se, missä tieto sijaitsee ja kuka voi päivittää sitä. Tätä varten tarvitaan tieto- ja kontrolliarkkitehtuuria. Tarkastellaan taas 3 erilaista mallia. Niistä ensimmäinen on keskitetty malli, jossa yksi solmu on erikoisasemassa. Mikäli käytössä on asiakaspalvelin kommunikaatioarkkitehtuuri, palvelin on otollinen kandidaatti täksi erikoissolmuksi. Verkon kaikki tieto on nyt tallennettu tähän yhteen solmuun, ja muut solmut joutuvat aina kysymään siltä tietoa. Tällainen tieto voisi olla vaikkapa hahmon sijainti pelimaailmassa. Mikäli joku solmu haluaa päivittää tätä tietoa, sen täytyy pyytää tietoa hallitsevaa solmua tekemään muutoksen. Jos näitä päivityspyyntöjä tulee usealta solmulta, tämä erikoissolmu päättää yksiselitteisesti, missä järjestyksessä päivitykset toteutetaan, joten tieto pysyy aina konsistenttina eli yksikäsitteisenä. Toisessa eli monistetussa mallissa tilanne on täysin päinvastainen, sillä kaikilla solmuilla on ikioma kopio kaikesta tiedosta. Nyt tietoa lukiessa tai päivittäessä ei tarvitse olla yhteydessä muihin solmuihin, vaan operaatiot voi kohdistaa suoraan omaan kopioon. Mutta tämä ei tietysti riitä, sillä nämä paikalliset muutokset täytyy siirtää muiden solmujen kopioihin. Ja vaikka tätä päivittämistä tehtäisiin kuinka nopeasti, on täysin mahdollista, että 2 eri solmun tiedot ovat inkonsistentteja, mikä voi aiheuttaa ongelmia. Jos esimerkiksi 2 pelihahmon sijainnit ovat erilaiset eri kopioissa, saattaa olla, että ensimmäisen solmun mukaan toinen hahmo on ensimmäisenä tulilinjalla ja toisen solmun mukaan ensimmäinen hahmo on ensimmäisenä tulilinjalla. Kuinka sitten ratkaista, kumpaan tuli osuma? 3. eli hajautettu malli sijoittuu näiden 2 ääripään väliin. Siinä yhdellä solmulla on vain osa tiedosta ja kaikki tieto on hajautettu koko verkkoon. Esimerkiksi kukin solmu pitää tiedon vain oman pelihahmonsa sijainnista. Tällöin muut solmut pyytävät tietoa ylläpitävää solmua tekemään päivityksiä, ja kaikki tietoa kysyvät solmut saavat aina konsistentin tiedon. Hajautetun mallin ongelma on se, että kaikki tämä hajautus vaatii ylläpitoa, jotta tiedetään, mistä kukin tieto löytyy. Fyysinen ja looginen alusta muodostavat pohjan verkkosovelluksille, kuten vaikka verkkoselaimelle, suoratoistopalvelulle tai mobiilipelille. Nämä ovat siis käyttäjälle tarkoitettuja palveluita, jotka hyödyntävät alempien tasojen mahdollistamaa tietokoneiden välistä kommunikaatiota. Tämä liittyy läheisesti tietokoneen ja ihmisen väliseen vuorovaikutukseen, jonne siirrymme seuraavaksi.